Kylläpä kyllä. Vähän on tuota synkkä keli tänä aamun. Tervolassa tuolla kävin purkamassa, niin tuli välillä melko reilusti vettä. Ja Tervolassa ei satanut, ennen oli se sille satanut, mutta pikkusen tikkuutti sillä, kun mä purkamaan aloin siinä. Pitäis käydä tuosta pikkutukkia hakkeen samasta lanssista, mistä hakenut niitä Tervolan tukkia. Ja mustan näköisiä on ne tukit, vaan kyllä niitä pitää tarjotella kuulemma tuonne Luulleen tuota sahalle, Stevallin sahalle menee ne kuusi pikkutukit. Niin. Käyvät tuota kokkeilimassa, jos kelepaa sen. Tää melkein nosturi ottaa varalta, että jos ei ota vastaan niitä, niin saavi porukkaa tuonne massatehtaalle sitten ne jonnekin tien laittaa sinne, kun ei saa näitä. Tämän yhtiön puita nyt ei saa ajaa tuonne tehtaalle, kun siellä on huoltoseisokki. Niin, käydä sinne jonnekin pihan laittaan porukamassa tai siihen tankkipaikalle. Tankkipaikalle, jos siihen sopii. Meinaa vähän leukoja revityttää, kun tänne 6,5 tuntia nukkui viime yönä. Sehän on tämä keli, kun se menee tuota pilviseksi. Lyöpi siipi maahan välittömästi. Pitkä aika ennen kuin lumi maassa. Niin se kun lumi tulee maahan ensimmäiset hiutaleet alkaa leijailemaan, niin nytkö se meni kesällä vastaan, että oltiin toukokuun lopussa. Mennee äkkiä 5 kuukautta. Elosyysluokaa. Syysluokaa on lokakuullahan lokakuun, millä ne rukkaa alkaa satelemaan lumiin. Jos sattaa, koska hashtag ilmastokriisi, mitä niitä on kaikkea. Ja luontokato varmasti vaikuttaa kanssa. Melko lyhyt sesonki näillä luonnonsuojelijalla, kun ne tuolla huhti-toukokuun vaihteessa alkavat juonittelemaan. Eikä ne ollut siellä Kymin tehtaalla, niin en edes kehannut seurata Instagramista, että kuinka monta päivää ne siellä istuvat. On se kyllä sakki, että niille ei löydy kuri. Se on niin kuin ihan käsittämätöntä. Siihen jos menisi 40 puliukkaa istumaan siihen rautatielle, niin välittömästi. Kajet selän taakse ja rautoon ja ei kun Maijan peräkontti vai ei, ennen kuin ne on näitä valtion elättejä. Mä saatana hipit. Mitään muuta laittaa myöten vain rautoihin ja muutamaksi kuukaudeksi vuodeksi edes syystalveen asti niin putkaa istumaan. Mutta kun lumi on maassa, niin vapauttaa taas ennen. Luuviulut tarkenee ulkona, kun he heiniä syövät vain, niin on minkäännäköistä rasvakerrosta ihmisessä. Ei ne ekologiset villapajat paljon lämmitä, jos ei ole kuin nahkaa ja luuta. Niille ei minkäännäköistä sympatiaa. Minä olen ensimmäisen kerran 2000. Oliko se 2002
talaavikohan se oli, kun ensimmäisen kerran ne luottoliittolaisten kanssa yhteen otin tuolla Taivalkoskella, niin silloin siellä hääräsivät. Sehän oli tämä sama liimatainen, mikä on vieläkin siellä pääpiruinen. Niin. Siellähän ne pitivät leiriä, vanha asuntovaunu oli leirin paikkana niillä siinä. Tiet oli puomilla sulettu mehtäyhtiön puolesta. Ne vain hiihtivät sinne, vaikka oli kieltokylti, että ei saa tulla. Sotkivat kaikki puunpäät sille sapluunalla. Sapluunalla maalasivat aarniometsätekstejä niihin pinnoihin. Niitähän kerettiin viiä joku kuorma tuonne tehtaalle, vaan silleen tuli toppi, että ei saa tuoda enää niitä puita. Se yhtiö kielsi, että ei saa tuoda niitä. Nehän joutuu sitten metsurit sahailemaan niitä puita ja nehän niin tukit ja kaikki, niin nehän joutuu 30 senttiä niin siellä apteeraksen välillä, niin sahaamaan lyhyemmäksi niitä tukkeja. Ja nehän laskivat sitten kuutiot, paljonko niistä tuli kuutiota kaikista niistä. Ne leikkelivat niitä arniometsätekstejä pois. Pekkat joutui minun kehityksen mukaan maksamaan nämä hihulit. Ne puut, mitä oli leikelty. Kyllä se oli hullua aikaa. Siinä meni monta viikkoa niiden kanssa tapellessa. Seisovat tielle. Silloin sitä tohti niin kuin ajan vielä. Ei internettiaikaa ollut. Eivät pystyneet itkemään ja nillittämään välittömästi, niin ei se kun antoi hiljalleen tyhjäkäänillä vaan mennä, niin kyllä ne väistivät tieltä. Ja tuli siinä vähän itselläkin, niin vähän reilummin käsiteltyä niitä eveitä ihmisiä, vaikka niiden vehkeitä. Suksia oli tien laijassa, niin niitä kaatelin tielle ja vetäisin sisulla yli niistä. Semmoista pikkusta. Oli jo siinä meininki monta kertaa lähteä, että käydään muiluttamassa porukalla niitä siinä. Otetaan joku kuskiksi. Ei sitten tullut lähettyä. Niin sympatiat on, voi sanoa, että ne on miinuksen puolella. Ja mulla pitää olla kyselemään toiselta autolta, että millä mallilla sillä on kuormanteko. No nyt päästi. Joo. Vielä tuo. Saisinko mä tätä laajennut tälle samalle vilimille vipuja tuosta näkyy. Näpä vähän muuta noita asetuksia. Kyllähän ne siihen sai näkyvän. Kahvat. Mitä minä olin tekemään? Väärää nappia painon pitkin. Katsotaan, minä uskon, että nämä painaa mittaan nämä. Paljon mittaan nämä pikkutukit. Laitetaan kuitenkin. Mennään tuon vaakapolin tuonne. Aseen. Jaa, se on tuo vielä.
ei siinä hirveetä tarvinnut ootella, kun jo soitin, niin se oli justi se sitoumassa kuorma. Tissiliivi telinekin kameralle, vaan se näytin missähän se on. Se taittaa mulla tuota kelekan peräkontissa olla, kun se tuota en minä sitä löytänyt, kun minä talvella sitä piin matkassa tuolla kelekkareissulla vaan tuota. Se taittaa jotain jää sinne, kun ei sitä kaapista löyty, minä eilen kahtelin sitä. Ja olen monena muuna päivänä katsellut sitä. Mutta saapipa sen näkyy näinkin näkymään. Hikipannalla. Kyllä se on vähän siistin näköistä laittaa siihen, niin kun se menee tuota kameramitalla, niin eivät rokota tuota tiiveydestä. Pyörätetään mä näytän vähän toisinpäin. On perkele ärsyttävän kuivia nämä puut. Koora ei halua upota, ei millään. Taikka sen pyöräterästä hitsata tuohon kooran leukkoon, noin hulli. Sukeltaisiko se paremmin? Nyt tuli just se Instagramista katoin, että Krippeniltä oli vissiin uusi kouramalli tulossa. Tulossa minä, että voiko se enää tuota kouraa paremmaksi muuttua, mitä se ennen oli. Itse koskaan oikein tästä Locklifting kohdasta tykää. Tää tykkäsin minä niin pitkään siitä, ennen kuin ekaa kerran lastasin tulla Grippenin kohdalla. Mulla oli se 040 oli omassa aatossa. Tukillahan se on vähän semmonen komura, mutta tuota hienompaa tämmöistä pikkutukkia, jos havu tai massapuuta kun lastaa, niin ihan ylivoimaisesti paras siinä hommassa, minun mielestä. Mielipide oikein koskaan painanut missä asiassa. Kummin pääsin tässä ahtelemaan, että vähän taaksepäin saadaan noita tyviä kanssa. Thank you.
kummalla puolella on tukijalka oli ilmassa, kun tuntui hölökkäsen. Tohtiinko sitä täältä ottaa säätiltä, niin loppuu kesken tuohon kärryn nuo puut sitten, kun täältä ryöstä. Ei nämä nyt niin pahoja ollutkaan. Loppuun nämä on vaan pikkusen. Mä näen nosturin maahan jättää pois. Nosturin jättää pois sinne kuitenkin oli 180, mitä sinne oli se ajomatka. Saavi tuota... Saavi tuota tauven mätingin viiässä. On perkele. Kui. Täällä on vähän pikkuinen kolo siihen yrittää kuitenkin jättää, että ei kaikki tuota puhelinlangat jää matka. Nythän se siihen se tuli vähän niinku puoli vahingossa. Jätetäänpä se siihen. Sinnehän se karkasi kuoman pohjalla. Saanko te nostettua sieltä pois? Saanko se tässä jonkunlaisen loveen siihen? Pärjäs tuon 45 kilometriä. Nyt siihen kyllä tuli niin paljon puita kooraa. No. Tuo se on tuo kyllä tuo... No ne tippuu sinne maahan. Aina mahtoi mennä vitun koetteluksi koko homma. Vitun koetteluksi koko muorin pesu. Miksi se tuollaisen tekoveen teki tuonne ehjään takapuolelle? Paljon. Nyt on mukaan 16 tonnia tuohon, niin kun mä olin mukaan niin paljon. No niin, kätevissiin on pakko katsoa uskoa. No ei ole mikään pakko pysyä siinä. Saatanaan saatana. Ja minä sen Joonisen laitan, kun minä olen sen kerran kyyttiin nostanut. Käyn vaikka puoli tuntia sen kanssa ährätessä. Tuohon vielä pitää lisää saa puita, se ei tuo puu riitä tuohon. Oi, täällä on kauhea.
Öikö oli rakoutu. Ilmassa oli puuttulta reunasta yökin. Pysyskö ne tuolla? Saas tuon kalo ihan kokonaan täytti. No siinähän on tuommo pajuu justiinsa tuommoinen. Haava oksa, että se kun se siihen jätät, niin menee nyt, ei varmasti se sitä. No vejeettää se sieltä pois. Näkö olisi tuohon, niin jos pyörin nyt tuota oksaa myöten tuohon nosturin kalloon sitten puut. Ja sen nyt saa piisat. Syökö ne tuo ovi ahi? Näkkeekö täältä mittais pannee tuo ovi kiinni? Joo, ne eilen toi mursketta tuohon, missä meinasin vähän tuota aikaisemmin jäkältä tuossa vastasessa, kun oli pehmit tuo nousu tuonne kääntöpaikalle. Ne eilen toivot sitä mursketta, ne oli jo tuohon näkki onneksi laittanut reilummasti. Siitähän oli hyvä tuota hilipasta yli nyt. Kyllä siinä vaan on. Tonni satainen oli tuo kikko. Näitä oikein pysty hirveätä körökuormaa laittamaan, kun siinä on luulla yläpuolella siinä Rooniköölenissä niin matala silta. Oikein kestä tuota rajoita korkeasti. Onko se niinku varoventtiilit olemaan pehmeät? Noin herkästi tuota ulissa. Ei tästä tuu mitään tuo ovi kiinni, kun se on tuu hankaama tuossa lasissa. Nää ees. Mennee silmät niin sekaisin, kun tää jalkaa pitää tuossa lasin pyyhkiä moottorin päälle. Tää oli ihan se edellinen koura tuota vaakkaamattava. No, eipä se tuota kärryyn tuu tää. Kärryyn saa täyttä painoa. Thank you.
tuossa alle. Joo, niin noista, kerran oli niistä hippeistä puhetta, niin ne hävii 2 vuotta sitten kesällä, niin tota... Täällä mellastivat tuolla, nehän tota... Asuvat, ne oli vuokrannut ihan kämpän tuolta pohjoisesta ja... Asuvat ja sitten... Mikään niillä oli siellä vaan, oliko se joku Hiluksen vai mikä se oli, millä ne kierteli. Siinä oikein joku Skooks Patrolli vai Forest Patrolli, mikä siinä luki siinä kyleessä. Kyleessä ja ne kiertelivät noita. Mehta-alueita tuolle ja kahtelivat, että jos siellä on oikeat ihmiset töissä saavat tuota. Nostaa meteliä siitä. Tämä elokapina, se mikä Rebellionin porukka, niin nehän tulla muutamalta koneyrittäjältä, niin murtautuiko ne koneen hyttään ja sitten tota, oliko ne tökkinyt tietokoneesta ruuvut puhki jollain meisselillä, puukolla, millä lie hajottaneet ja oliko ne jauhesammuttimia tyhjentänyt ja akkurälläkkähän niillä oli ollut matkassa, niin nehän oli tota katkoneet moton kourasta kaapelit kaikki, mitä kaikkea ne oli. Melko massiiviset ne tuhot, mitä ne saa aikaiseksi. Ja pahimpaan korona-aikaa vielä. Ei varmaan osia, mistä tässä on niin. Minä en muista, kuinka pitkään ne seisoo ne koneet. Tavan tallaan, joko tekee samaa homman, niin... Se on tuota, oi vittu, se on tuota yhtä tuota vakava homma kuin joku raiskaus tai murha. Tuhotyönteko. Nämä ei varmaan päätä silitellään vaan. Toivottavasti en tuota koska kohtaa niitä tulla metässä kahden kesken. Se voi olla tuota. Kaikkein paras kaikkien osapuolten kannalta. Nää kuvasivat autoja tuolla, kun kuormaa tekevät, niin ajavat nokaa ettei ja ottivat valokuvia, kenen autoja oli. Niin. Pystyvät vähän tuota kontrolloimatta, kuka se ajaa, pystyvät tuota. Miten pääsee tuolla on tuo laite? Pystyvät tarvittaessa tuota yhteyttä ottamaan.
välillä vaakana miehen painilla. Tulee noita yksittäisiä puita nosteltua, niin niitä ei tuu tuota... kuitattua, niin sitten tommosia... useampi puu on kourassa, niin ne sitten tulee. Tahtaa olla, että se ei noilla yksittäisillä puilla, niin se niin paljon valehtelee tuo vaaka. Että... Kuinka se meni korkeaksi? Ei katsikohinkin. Kai se sopii. Painuuhan se. Toivottavasti. Ei se nyt mikään semmonen... Mega matala se silta on, mutta ei siihen mitään. Maha 30 sentin kukkuria kestää laittaa tähän. Kuitenkin 4,5 metrin niin kuin kärryy. Mä jees. Se, onko se tämä tieto leviää tänä päivänä, niin perkeleen nopeasti. Että... Vähän saat sillä sekunnilla, kun jotain tapahtuu, niin lehille ilmoittaa sähköposteilla ja kaikilla mahdollisilla. Niin... Se katse on se homma. Minä en ole niin vuosikausia enää, niin en oikeastaan mitään uusia lehtiä on lukemalla lukenut, että tuolle mitä ainakin jostain Facebookista joku otsikko kun näkyy, niin sen on saattanut aukasta, mutta en niin kuin mene mihinkään sanomalehtien sivuille ihan vartavasti lukemaan uutisia, että mitä on tapahtunut. Varsinkin korona-aikana niin ihan täysin lopetin. Enkä lue isommin ammattijulkaisuja, enkä mitään kun... Tänne on. Tänne tulee asiat julkikahan ne ajankohtaisia, jos joku asia on semmonen, että mikä pitäisi tietää. Tilauksesta tuohon laittaa näitä etutyvissä. Keväällä vissiin tai jossain vaiheessa vähän lumen aikaa auranneet tuota tietä, niin lentänyt sorraa, kun se on tuossa alimmat olimpien puitten päällä niin kivää tuolla. Ihan senttitolokulla on sorraa ja kivää tuossa. Puun päässä. Oho. Mikä siellä on joku lahopätkä? Saisko tuon poistusta? Mä en tiedä, ne rusahtaa poikki. Ei. Mä kaataan paljon Jordania siitä. Köhö.
tässä, kun nyt nämä arasta aiheesta puhutaan, niin nämä on ihan tuota minun omia mielipiteitä. Että jos sillä joku tuota hamppusätkän polttaja tuota kahtoo pahoittaa mielensä ja tuota on tukehtua porkkanaan mitä jyrsii siellä. Tulee mulle sanomaan sitten, jos tuntuu ahistava. Tai menee lääkäriin, jos ahistaa, niin muutenkin. Ottaa tuota rohkeasti yhteyttä, sähköposti löytyy tuota sieltä minun tievuosta. No, se käy irti tosi siitä tolomasta. No, ei se hallu pyssyä. Olokohon. Näistä vaan perkele täyden painomahto saa. Se on jännä nähdä, kuinka kalliiksi tämä tulee. No sanotaan nyt seuraavan 10 vuoden aikana tämä sairas ilmastohysteeria, hässäkkä, mitä ei oikeasti ole olemassa. Kun rakennetaan tuskin ne tuulivoimalatka, niin esimerkiksi on mitään ekologisia rakenteita. Sähkö, no justi sen luin sitä, mikä päivä se minä lukkin Lapin kanssa. Niin siinä oli tuota juttu tästä että sille isä, tai niin kuin mediassa, kun isännät valittaa, että kun varastetaan ja pakkolunastetaan tuota ilmaiseksi maat näiden niin sähkölinjojen ja tuulivoimapuistojen alta. No, se, no nyt siihen ei mennä siihen asiaan, mutta tuota, siinä oli tämä sähköistymisen tarve lisääntyi niin paljon. Ja oliko se, että sähkölinjojen ja tuulivoimaloiden alta, vai oliko se pelkästään sähkölinjojen alta, niin 10 000 hehtaaria alkaa olla mehtä. Se on niin kaksi naamasta touhua koko ilmastohysteemi. Oliko se 10 miljardia, kun se oli se? Ei, kun se 10 vuoden aikana 3 miljardia menee verkon rakentamiseen rahaa. Mistä semmoinen raha otetaan, kun no tietysti sähkö asiakkaalta, mutta tuo. Pelastuuko se kuitenkaan tämä maa? Aina ei ainakaan sähköauto ollut.
enempiä ne mehtä tuottaa hiilidioksidia kuin autot. Ja kyllä Euroopan, oliko se tuota mittapulla mitattuna, niin eihän se on se promilleissa ollut se, mitä autot tekee saastetta. Niin ensimmäisenä meitä ollaan rokottamassa. Nämä pitäisi nämä ureahommat ja tämmöset, niin, eihän se... Sitä pitäisi ilmaiseksi saa. Miksi siitä pitää meillä maksaa? Eihän me on niitä vaajittu. Jos ajatellaan tälleen karkeasti. Purkautuukohan tämä, jos minä tästä otan. Tuossa olisi kyllä mahtavan näköinen takatyvi, se saisi tuosta. Tai tämä tulee vähän ilmavasti se siitä kyytti. No. Se on melkein kuin olisi niin kuin tehty siihen. Niin kuin olisi tehty siihen tuo puu. Siitähän se lähtee sortumaan. Tää on tullut nyt vähän liikaa mulla näitä puita tähän. Sinne mennä. Ei oo mikään pakko pysyä siinä. Sehän oli se talonpunnakka tuo. Äkkiä suunnitelma, että kuin se on korkea. Vähän niinku kuminauhoja paini. Pikkusen painatti sen hyppää vaan takaisin tuo puu. Oho. Milläkö ne tämä sopisi tähän? Mihinkään väliin sitten sen saapi on. Tuossa se on vielä yksi. Yhden puun mentävä reikä tuossa. Jaa, nostetaan mä tuolta toiselta puolelta, sinnehän tippui niitä. Nehän on jo niinkö... vaakattu kyytiin yhden kerran. Siihen. Löytyisikö se tuolle vielä paikka? En minä ala autoon laittamaan, kun se on tuo kolo kerran pysynyt tämän kuorman teon ajatossa. Menisikö se siihen viereen, jos painelis vähän? Kestää se takalaijasta olla vähän ylhäällä, sillä alle mennä. Eikö vaan. Ja minä nyt luovuta. No niin, oli kauhea kivi louhikko tuossa justis. No, ja leua ympäri. Tää melkein käydä ihan nosturista käsin laittamassa nuo kolopuut paikalle, että se tulee varmasti matalalle tuohon.
sillä kohtaa ne on vähän liian takana paketti. Mä käyn laittamassa se ketju jo paikalleen tuolta. Pahimmalle lyhyt. Ja kuoksaa siinä. Niskä to kettingi on. No siinähän se kulkee tuumatkin. Oho, nyt se meni. Väärän kohta. Siellä on oksa. Minä pääsin suoraan linjaan tuon kiristäjän kettingin kanssa. Kuormaketti. Varmasti mettää tuota. En näy se tippua päästä tämän minun hököytyskö. Tippua päästä tämän hököytys. Nyt tietenkin joku puu on pitkällä tuolle. Kouraa lasket, niin se pyöräyttää koko kolon umpeen. Sehän on ihan normaal. No niin. Tuosta nyt painappi se. Ja miten se tuo on nyt alkanut unohtumaan? Sitten vielä kiristimet täältä laittaa. Sittenhän se alkaisi niin olla lähtökelekassa. Semmonen jutska oli se, pannava vieterit ilmoin. Mä palaan tekemään tuota lähetyksen tuosta. Vähän puraasen tuossa. No joo. Kuuluuko ne tuota, oliko mulla äänet vielä päällä? Mulla on. Pannaanpa tuonne päälle. Oon ihan varma minkälainen se on tuo. Ääni tuon kameran kaa. Kyllä siihen vaan kun taas paino tuli. Se on nosturin jättää niin 28 tonnia on. Autossa paino. Joo, semmonen oli se tukihakureis. Rahhoa tulee kun tukiajosta. En oo
On ne hevosmiehet sanoneet vissiin joskus silleen. Mulla oli hyvä havukujun lastaus video oli tuota sivusta kuvattuna, vaan minä en tiedä miten oliko mulla mikki mutella vaan mikä se on. Ei minkään näköistä ääntä ollut koko videossa. Tää kahtoo laittaako sen jonkun musiikin kanssa. Se oli kyllä muuten ihan mukava pätkä. Joo, saappaat nähdä. Mä tehtaaltakin kuvasin sitten. Purettiin sinne tehtaan pihan reunalle sinne, niin siellä nurkassa oli, niin minä panin toiselle puolelle, missä kurottaja oli, niin oven kameran minä, että toisella puolella ei näy kuin maapenkka, niin näitä tohtii varmaan ilman luppaa semmoisen julukasta, kun ei sinne näy purkukonnen toinen leuka näkyy, se kävi nipun hakemassa. Rapakot. Ei oo ihan kaikki mennyt piiloon nuo rapakot, kun on tämä vissiin syksyllä karhuttu tämä tie. Näkyy tuossa reunassa välillä semmonen karettu tuossa, niin näkyy nyt. Varmaan on höylätty. Ei oo ihan joka kuoppa täytty. Tämä pitäisi reilu kahden viikon päästä perjantaina olla Göteborgissa Metallikan keikalla. Minä laitan viikonloppuna sähköpostia sen lipun myyntiin palaveluun, mikä Ticket 24 se oli se, joka möi niitä lippuja. Näettekö, ei ala kuulumaan eikä näkymään. Kuulosti, että ne viime tingassa lähetetään mobiililippuna sitten. Tuo järjestäjä antaa luvan niitä alkaa jakamaan. Totta se on jo mustan pörssin takia, niin eivät kovin aikaisten niitä jaa. Otti lähteä Kaaliksin kautta kiertämään tänne luulla ja suuntaan. Poliisit oli tuolla Jällivaaran tien varressa E10. Joo, tänne rakentavat tämmöstä eläimille ylikulkusilta. On hulppea on silta eluko. Passaa siinä hirviä ja porojen juosta. Nelostien ylit. Näitä miljöön juttuja täällä, niin muitakin tuolla. Oikaa aika kallista, niin tuossa Ylikainulta lähdetään Pajallaan päin. Siinä tekivät uuden, tai siinä oli isot rumpuputket, oliko ne kolme semmoista isoa. Paljonko ne varmaan 1,5–2 metriä halka sieltä oli ne rumpuputket, niin Niin. Kalat ei osanneet uija niitä pitkin vesistöstä toiseen, niin se piti tehdä siltä. Se nyt varmaan aukeaa kesän aikana.
silta, niin minä ajattelin, että se kun mene siitä samaa vesiä sinne kulkee, oli rumpuputki vaan silta. Mä totta, ne ei sinne putkeen osaa mennä. Nämä on näitä ihmetyksiä, mitkä on mietityttää. Nämä ympäristön pikkulithan ne on niitä vaatineet varmaan. Kaa mitä tavattu ihminen, niin saatana alakas ehdottamaan kattuun. Luulen ainakin niin. Ei katso aatakkulla leitellä menemään, ei tästä ole. Saapumaan niin sanotusti pelipaikkoon. Tästä on 25 kilometriä on luulle on vielä matkaa tuo. Ketkä täällä on? Ketkä on kulkenut E4:stä, niin vanha persooni tuon Statoilin nykyinen Circle K:han se on. Sen kohdalta noustaa ylös sinne rampille ja lähdetään rantaa kohti. Se on entinen pakin saha. Jos joku pohjoisen ajuri on joskus ajanut ennen aikaa, niin se on se pakin saha. Bertha A. C-Celsius. Se on vielä se vanha kyltti siellä valotolopan nokassa. Ja se on tuo Steenvalträä omistaa nykyään se saha. Se käyttää kuusta pelkästään. No joo, minä hissin sinne 2004hän se oli joo. Niin on tuota Rovaniemeltä ajanut. Rovaniemen metsähallituksen puita, niin sinne sillä mäntytukkia ajettiin sinne. On käynyt aikaisemmin siellä, mitä nyt näissä ajoissa. Miten mulla navigaattori on päällä? Sen pitää nyt, kun minä voin kahtoa äskettäin tuo. Matka, että paljonko sinne on matkaa. Tai ainakaan aikaa, kun pitää tuo. Varata niinkö tuo purkuaika sinne, tai ilmoittaa mihin aikaa on siellä, niin konemiehet tietää ja näkevät, että mitä mulla on kyyvissä. Siihen tarvitse mitään muuta kuin tuohon vaan näppäsi, että kello 12.30 on siellä ja sitten, että ne on noita Traumatningin kuusia, eli kameran mittaus kuusia, niin ne tietää. Circle K, siinä on pizzeria ja on siinä kyllä se lounaskin siinä muuten mahtaa olla tuossa. En ole lounasta koronasaikkaan silloin koskaan siihen sattunut, minkälainen siinä on. Eihän ne täällä niin kummosia on ne sapuskat. Mutta tuo. Kyllä niitä syöpi ennen kuin selkäänsä ottaa. Thank you.
taas tämä kamera rupesi värkkäämään. Oo, jos panen nämä muutaman minuutin pysyis. Muutaman minuutin pysyis. Oo, se vähän sama sammutta. Joo, kyllä sitä silloin ensimmäisen kerran, kun minä tulin tänne 2004. Piti se monta kertaa, oli vielä... Ne iltavuoroa ottivat silloin, ilta myöhä. Oliko se puoleen... Miten se oli auki? Mahtui puoleen yöhön olla auki. Minä illalla tuli vettä, tuli kun aisai. Piti se monta kertaa soittaa toiseen auto, että onko tosi, että se on täällä se saha. Että kun ollut siihen asti tottunut tuolla, kun Suomessa kerkesin 3 vuotta ajan, 4 vuotta ajan, niin nämä oli aina vain asfalttitien varrella. Tai siinä iso valtatien varsilla sahat. Sitten äkkinäisenä lähtee tänne. Tuntuu vaan niin hullulta. Lähtee ajamaan tämä niin kuin kylätie. Tämä tietysti vaihtu laittakin sen jälkeen korjattu tätä tietä, vaan muistaakseni se oli kaas semmonen asfalttitie se oli, mutta oli kappaa kuin helvetti. Joo, sillä oli tosiaan poliisit tuolla E-kymppitien varrella, niin kiersin tuolta Kaaliksin kautta. Se ei ole, kun lähtee tuolta Matarengistä Övertorniota ajamaan, niin tuota... Onko se 7 kilometriä, kun se on pitempi tuolta? Kaaliksin kautta kiertää, se on tasaamaa tasaampi aija. Se on se Matarengin ja Ylikainnun väli on vähän semmoinen raskas aija, se on mäkimaastoa. Niin. Justiinsa tuota nosturin jätin silloin siihen Matarenkin. Sillä aikaa oli tullut WhatsApp-viesti, että siellä on poliisi. Ja sitten tuolla... No, tuolla... Mistä seurataan noita, missä ne liikkuu. Sinnekin oli tullut jo pari päivitystä, että ne oli E-kymppitien varrella siellä... vakiokontrollipaikalla kyttäämässä. Näyttä kiiretäänpä toista kautta. Suotta katsotaan aijaa leijonan kittaa. Tahtoo monesti olla, että ei sitä tuota ilman nuhteita se leivi. Ja jatka tekee polttopuita, millä se lappaa. Tuo on Volvo PM vanha. Joo, Volvo PM mehtäkoneessa ajokone. Sillä syöttää halakokone. Tuosta kun jatkaa vain suoraan tuonne tietä, niin se tulee Luuleon sitten. Pääsee Luuleon tätäkin tietä myöten. Muista mikä se oli. Mikähän se oli se kaupungin osa, mihin se menee tämä tie. Näkyy se tuossa kyllä. Se ei hirveen pitkästi ollut Luuleon enää tuosta. Ei siinä näy 8 kilometriä. Penspy se oli tuossa se kylä, mikä on vähän matkan päässä ja siitä tuota... Siitä on vielä jonkun matkaa. Ajoinkin sieltä kerran puita tuosta. No sillä ekaa talavihan se oli, kun olin tässä töissä. Niin. Ajoin niin pitkä, että tuli sinne ihan kaupungin laijalle. Siinä oli ympyrä ja siitä läheistä ympyröistä vasempaa sinne. Sitten tuonne meren rantaan, me mökki teidän varsista sieltä kerralle niitä puita. Pitääkö ne kohta sahan pihalla, niin ponne... Nappi kiinni, ihrat survaa housun sisään.
kun täällä on puuta julumasta. Tämä kyllä yleensä on ollut tuota, semmonen paikka, että ruukaa olla pinossa tavaraa. Oliko se talavella? Talavella, niin oliko siinä, miten se sanoo kaveri? 24 000 kuutiota oli sahan pihalla puuta. On täällä nyttenkin, se on ihan kato. Siellä on vielä viime kesäisiä uusia. Aivan oma harmaaksi mennyt, kun on kastelussa ollut. Entin mä voin leikata vähän isommaksi tuota pätkää. Oh, syvä uraa tuossa asfaltilla. Kurottaja oli jo valmiimassa siinä. Tässä on niinku väärällä puolella nuo kehikot, niin tämä vaikeampi sihata, että se on nipun koha. Olisiko se nyt? No se pönnäkkyys. Jaa, minä en muistanut painaa tuota. Saapumisilmoitusta. Kukahan täällä on jättänyt oven auki, on kirjoitettu. Sieltä koneesta menee kohta ruutu mikäksi. Ei on nosturia ja yhtä erää on koko kuorma. Sattuuko se likin maikka? Siitä mennään eteenpäin. Täällä on Traumatting Massa Vettimmer. Tuolta otetaan pari kirjanta pois, kun ne ei kelepaa. Muuta kuin eteen. Matka on tuolla ja näihin ei tarvitse mitään laittaa. Sitten lähetetään mittakeskukseen. Täällä on siivoja käännettäkin. Truck Losning 7.5-4 on täällä. Minä en tiedä, saapikö tänne sitten muut ajat tuota, tai ajat muuhun aikaan sitten itse omikseen, vaan onko se vaan nuo tämä Stevalli omat ajurit sitten saapii omana purkuna ajaa ympäri pyöreitä tänne. En tiedä, en ole kysynyt. Koenippu tuu. Viime. Oon ymmärtänyt. Mitenpä niin? Pitikö se tämä ottaa matkaa? Miten se on? Ei sitä vissiin. No, pannaan tuo. Pannaan se tuonne väliin. Niin ei mene niitä kato, kun nää on panneet omissa. Missä se oli roskapä? Tuo. Tuo minä otan matkaa ja tuo otan matkaa. Käyvänpä lyömässä tuon
Vänkärin puolelta purkkaa. Lyhyen tänne. Minä olen taittanut joskus näistä. Nämä nurkat, ne pysyy paremmin tämän lappu, kun se on kaksinkerran tuo. Anna tuo huonompuun päähän. Tällä sahalla ei saa käyttää kuin tuota muoviniittejä. Metallin paljastimen takia. Miten täältä ajetta tällä on? Joo, se pitää vissiin kiertää tuosta tuo lumivarasto. Kasaan on tuo talvella kantavat tuohon. Lunta tästä pihalta ja panivat parkkia päälle tuota törrykkiä. Onko nyt tosi? Kävisi hyvin taheen länsarukkoon. Joo, sepä oli nopea purku ketju. Ketju ottaa ja purku 9 minuuttia. Siinä ei tuota kerennyt kauan vanha hetat tuossa. Ei muuta kuin kohti uusia pettymyksiä. Melkein tuossa puoli yksi on kello. Opittaa tuota tunti 40 kyllä ajoaika. Kerkeenkö minä? Mihin minä kerkeen? Kerkeenkö minä mihinkin? Teillä KVGM mapsista paljonko se ottaa aikaa tuu. Onko te tullut miljoona kertaa katsottua paljonko se hallille on se matka vai ei niin paljon jää tuota mieleen. Tunti 41 minuuttia näyttää Google Maps, mutta sehän näyttää tuota henkilöauton nopeuksia. Kyllä jos ei isoja liikennetuluttia on, niin tuota pitäis kaiken järjen mukaan tuota kereetä tuota sitten perille. Pikkuhiljaa se yli menee, vaan menkää jos menee. Mikä ei niin ärsytä, kun jää 3 vartin tauolle vielä ennen kotiin mennä. Tos käydä syömässä tuossa vois kerran kerkiä ajia. Jätetään välistä ruokailut tällä kertaa. Niin on tämä hiastin töyssykin tässä. Töyssykö tämä jakai, liikenteen jakai. Laittavat tuohon, kun totta ne liian lujasti raakasivat tuossa tuon kylän pintaan. Kyläläiset herrat, mutta täällä niitä ei pohjoisessa onneksi ei oo näitä älyttömästi näitä tyhjänpäiväisiä liikintä. Ei nyt tyhjänpäiväisiä oo, mutta meidän näkökulmasta niin tyhjänpäiväisiä näitä hiasteita tuonne etelään kun menee. Niin ei niin pientä kyllä ole, etteikö ole hiastetöyssiä siellä.
Se on ihan käsittämätöntä. Ja sitten laitettu niitä betonijalakoja, missä on semmoinen sininen kaari, missä on laitettu, että vihut on niinku kiertelemään tälleen. Niitä on kans sitten. Tähän viime käynnin jälkeen niin ilmestynyt tommoset hallit, vuokrahallit. Muistakaan milloin minä viimeksi käyn. Se lumi oli maassa, kun näin kävin. Oli, ja niin no joo, kun nehän kantavat tuossa pihalla sitä lunta sillä mulla. Tekin näitä lumivarastoja tuu. Niitä kai näkyy sen lajittelupäivän välillä laittavan niitä harmaita tukkeja, viime kesäisiä tukkeja, kun on kastelussa ollut ja läpi talaveen oli käteen, eikä ne mene miksikään. Eihän ne mennyt silloin ison myrskyn aikaa, niin nämä 4 vuotta kun ne oli pinossa ne puut, kun ne viimeiset ajoivat sahaan. Ihan täyttä tavaraa. Se on melkein pakko olla 6 sahalla, niin se kastelu ei ne mene. Ne menee niin pilalle äkkiä ne puut. Kaikki elukat porraa niihin reikiin ja sitten jotta tuolla ilman kastelua ovat pihoilla. Pohjoisessa niin on herkkiä sanomaan tästä ylinopeutta ajaa näillä 50 ja 60 alueella. Tuolla etelässä niin ne aika herkästi soittivat perään, kun näkivät silmämääräisesti. Näkkihän se tietenkin, jos 50 alue on ja siitä mennään 80 ohi, niin. Sen en näkee nyt sokkeenkin silmä, että se on ylinopeus. Kyllähän ne saavat tietoon tuota, kenen auto se on, kun jos kerkeät rekisterinumeron nähdä. Tai mehtäyhtiön tekstejä tai tuommosia, niin ne kyllä varmasti tuota. Jotta kautta ne saa aina tietoa. Aarille niin maata auto ja liian paljon ihmisiä kehtaa mennä. Joo, minä kai kahtena päivänä käynyt jo tälle viikolle baarissa syömässä, niin se mennään jo värkkäämiseksi, jos joka päivä käy baariin menee istuun. Puoli tuntia se ottaa, kun siinä käy tokaan, kun eilen tänne kävin mukaan hätäaseen syömässä. 29 minuuttia oli kun takaisin autolla. Joka päivä kun käyt, niin se on yhden kuormakaun verran. Niin pois. Vanhan koulukunnan hommia ne baarissa istumat. Minne asti sitä pääsee. Jos tuossa tulee juttua mieleen, niin lyy vaan kameran päälle.